Moro. Tulin pihalle. Minun auton ulkonäkö on muuttunut radikaalisti. Nimittäin. Otin siitä nämä Hedin automotiiven mainoskyltit irti. Mä vähän ensin kuvittelin, että se pitää vaihtaa koko tuo rekisterikilven tausta, mutta ei. Ei nyt sentään. Täällä ne oli kiinni. Perässä ja keulassa lähti pois, kun nyppäsi hetkinen käännetään linssi, että näkee itse. Joo. Tässähän tuli mukana tällainen, en tiedä miksi tämmöinen rekisterikilven tausta, mutta tässäkin on nuo pikkureijät tuolla alhaalla, ettei se vaihtaminen olisi sillä lailla, niin kuin samanlainen jää tuohonkin nuo pikkureijät tuonne alalaitaan olemaan. Mutta onhan se nyt vähän siistimpi, kun ei ole noita mainoksia tuossa. Ei mitään niin kuin Hedinia vastaan, mutta on se nyt nätimpi. Mutta ulkonäkö on muutenkin vähän taas muuttunut, kun on niin likainen, niin täytyy pestä auto. Pimeetä on. On se tuo auton peseminen hommaa sekin, mutta lopuksi vetäisin vielä tämmöisellä rätillä, niin ja sitten ihan ok tuli. Täällä on päivä vaihtunut jo uuteen. Eilen pesi auton. Sen jälkeen kävin biitsiä pellaamassa. Beachvolleita ensimmäistä kertaa tänä kesänä. Yksi reissu tuossa. Tuli järvelle ja takaisin. Auto on jo tuon näköinen. Ei tuota. Täällä sorateillä kun ajelee, niin saman tien se on. Likan. No. Pitää pestä uusiammin. Mutta mä testasin tuossa tämmöstä Supernatural Hybrid vahaa. Mulla oli tämmöstä tuolla kaapissa ollut pitkä aika, niin levittelin sitä tämmöisellä sienellä ja sitten pyhin pois tuommoisella rätillä, niin tuon konepeltti. Siinäkin on jotakin roskaa. Testi tuohon konepeltiin, joo. Ihan hyvä. Hyvä siitä tuli.
vaan pitää ehkä tässä joku päivä pestä uudelleen koko auto. Siinä on jo tämmöistä pinttynyttä likaa, pitäisi olla kaikenlaista pikipuluveria, että saisi kaiken pois siitä. Pitäisi pestä uudelleen ja sitten vahata vaikka koko auto tuolla vahalla. Niin tulisi hyvä. Katsotaanpa muuten, miten on pysynyt nämä meikän viritykset. Tänne mä laitan keulaa. Näkyykö täällä hämärässä mitään? Viikset. Kaksipuolisella teipillä ne on hyvin pysynyt. Molemmin puoli. Entäs sitten konepeli alle se valo? Tää aukaista konepeltiä katso. Täällä se on. On se pysynyt paikallaan, mutta ja sit tuossa mutkakohdassa huomaa, siellä on vähän vettäkin. Vai onko tuo liima jotenkin sulanut tuolla? Ei ihan täydellinen, mutta kyllä se siellä on pysynyt kuitenkin. On se hienon näköinen, kun se on päällä, mutta en näin kesällä näy paljon kummoisesti, mutta kyllä se nyt jollain tavalla näkyy. Testataanpa huvikseen, miten se näkyy näin kesäkelillä. Sataamaankin alkoi. Kävin kaupassa tuossa mutkalla. Mutkani alkoi sataamaan. Ei sillä kauppareissulla kyllä siihen ollut mitään tekemistä, mutta alkoi sataamaan. Joo, se valo, niin täällä on ihan määrä päivä. Pilvessä on sateelleen nyt, niin valohan näkyy ihan kohtuulla tuosta keulasta. Mutta mä oon katsellut semmosia niinku korisarjoja tähän autoon. En nyt oikeasti sillä mielellä, että ostasin, koska ei Suomesta tunnu oikein saavan. Tai maassa on yksi pulju, joka tekee ja lähettää kyllä joka paikkaa. Eikä ne ihan hirveitä maksakaan. 350-400. Ei nyt mitään ihan mahdottomia. Ne on kyllä hienon näköisiä. Koska en ole mitään korisarjaa mihinkään autoon laittanut. Tämä on mun mielestä semmoinen auto, että tähän passaisi kyllä hyvin. Semmoinen sopiva korisarja. Olen katsellut kuvia, niin on hienon näköisiä, mutta en nyt ehkä sieltä Taimaasta lähde kuitenkaan tilaamaan. Ja sitten kun en ole itse koskaan laittanut, niin tuskin nyt hirveän vaikeaa on laittaa, mutta ehkä joku ammattitaitoisempi saisi laittaa. Jos Suomesta saisi ja olisi joku, joka laittaisi, niin voisi harkita vakavammin. Pistäkää vinkkejä, jos tiedätte.